koskaan muuten miettinyt, mitä me täällä WIMMA Labissa touhutaan päivät pitkät. Me ajateltiin tehdä vähän videoa ja katsotaan, mitä nämä insinööriopiskelijat touhuaa, joten seuraa mukana! Moro! Meillä on tässä jatkokata testinä alle yksi meidän pelimoduleista, jossa siis meidän virtuaalikaverit juoksee kilpaa, kun ravistelee tällaista ruumitäkiä. Ette voittaa. Ei, 127 opiskelijaa. Suomalaisin koko viikko. On ratkaisu. Kato tätä. Tekemään töitä, ettei flow mene pilalle. Heillä on kauhea kiire saada hommat valmiiksi ennen WIMMA Labin päättymistä. Kuule, kauhean kivaa kesää ja kiitos kun katsot meidän videon.